Hirvee. Juoma tehtistä. Täällä on Rainbowin atooppinen hetelmä täysmehu. Tässä on useita eri hetelmää. Vatkathanpas vähän ensin. Noin. Hyvin kyllä hetelmäinen tuoksu. Kokeillaan, onko makukin. Kipässä, hyppää. Mutta mukava tämmönen kirpsakka maku tässä. Mikä hedelmä tuota ehkä eniten tulee esiin? Täällä on omenaa, appisiinia, änänästä, perseskaa, passiohedelmää, mankoa ja sitruunaa. Ehkä toi passion ja manko tuolta. Päällimmäisenä tulee, mutta kyllä tuosta toi ananaskin. Joo, tämä on oikein raikas. Ihan tämmönen maukas mehu, niin minä annan tälle arvosanaksi 4/5. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.